Walt Disney Pictures esittää. Ai kun mulle tulee ikävä. Jälkeen jätettyinä. Odota. Vakkaan! 3 ystävystä päättivät löytää tien takaisin. Minä lähden kotiin. Mitä se oli? Jalo, se oli liian kaukana. Tulkaahan nyt. He ovat nyt lähteneet seikkailuun käsittämään maailmaan. Halki vaarallisen erämaan. Oi, Hans! Mikä tuo? Valkasemätönä. Jossa vaara vaanii joka käänteessä. No ei rouva. Suoraan sanoen kotieläimet eivät voi pärjätä täällä. Yritä, Jalo! Ja luonnonvoimia vastaan. Sissi jokeen, Hans! Tuota kestää, Sissi! Heidän on turvauduttava toisiinsa selviytyäkseen. Oi, missä Jalo? Se on uskomaton kotimatka. Koska ne jaksavat tänne, ne saattavat jaksaa kotiin asti. Luokse! Walt Disney viihteen klassisen perinteen mukainen eeppinen seikkailu koko perheelle. Tästä voimia, Pentu. Tietä riittää. Kotia kohti. Uskomaton seikkailu.